Ja sitten 500 luokkaan, joka on road racing kilpailujen kuninkuusluokka. Sää on todellakin oikutteleva tuolla Belgian Spaassa, niin kuin näkyy. Vettä on tullut kaatamalla, kun 500 kuuttioiset odottavat starttiaan. Ja jos ei se nyt sieltä sitten lopu tuo sade, niin se kohta sitten tuo kilpailukin alkaa. Tässä suomalainen Ari Rämö laittaa takarengasta ja ilmeisesti sadekelin kumia. Ari Rämö on ainut suomalainen, joka siellä mukana. Tässä Christian Sarron, joka on ajanut harjoituksessa kaikkein nopeimman ajan. 169,2 on hänen keskituntinopeuteensa tuolla 6,9 kilometriä pitkällä Spaan radalla. Ari Rämö on siis numerolla 49, Christian Sarron numerolla 7, Eddie Lawson. Vuoden 84 ja 86 maailmanmestari on siellä numerolla 3 ja tässä Kenny Roberts. Maailmanmestari menneiltä vuosilta ja hänen rinnallaan on siellä sitten Wayne Rainey. Ja Kenny Roberts on kolminkertainen maailmanmestari tilastotietojen mukaan. Tässä Kevin Swans, Suzuki-tallin ykköskuljettaja, tämän vuoden yllättäjä ja ajaa oikeastaan nyt ensimmäistä ehjää kauttaan tässä moottoripyörien kuninkuusluokassa ja sitten taululle tulevat eli ruutuun M-pistetilanne. Eddie Lawsonilla on kirkas johto. Hän on viemässä jälleen maailmanmestaruutta. Tosin monta kilpailua on ajamat. Rainey on siellä sitten toisena. Ja tällä tavalla tuo tilasto häipyykin nopeasti ruudusta, mutta kerrotaan vielä täydennystietoina. Wayne Rainey USAsta 106 pistettä. Wayne Gardner, Australia, hallitseva maailmanmestari, 105 pistettä. Siellä Giacomo Agostini, 15-kertainen maailmanmestari ja Eddie Lawson, hänen tallinsa ykköskuljettaja, olivat siinä samaisessa kuvassa ja lämmittelykierros on takana. Rata on sen verran kuivunut ja sade osittain lakannut. Tuo pitkä ratahan on sellainen jännittävä vuoristoon sijoitettu elementti, että toisin paikoin sataa, toisin paikoin paistaa aurinko. Se on sen verran laajalla alueella. Siellä numerolla 1, Wayne Gardner, Australiasta hallitseva maailmanmestari. Sitten Kevin Swans, numerolla 34. Hänen rinnallaan on paalupaikalta lähdössä Christian Sarron. Ja paalupaikan, eli harjoitusten nopeimman ajan ajanut, saa itse valita paikan, mistä hän lähtee. Ja Christian Sarron on valinnut eturivistä tuon keskimmäisen paikan. Ja sitten hänen rinnallaan on siellä Eddie Lawson, vuosien 84-86 maailmanmestari. Sitten numero 17, Wayne Rainey, joka ajaa Kenny Robertsin tallissa tänä vuonna. Siinä siis eturivin huikeat tähdet, aikamme gladiaattorit tässä kuninkuusluokassa kaksipyöräisten taistelussa. Märkä rata ja taatusti jännittävä kilpailu edessä. Kierrokset nousevat. Painoa näillä pyörillä on 110 kiloa. Hevosvoimat noin 160 ja maksiminopeudet 330-340. Liikennevalotolppaan ovat kaikkien katseet nyt sitten kuin naulattuna. Numerolla 8, Pier Francesco Kili. Ja punainen valo, vihreä valo. Numerolla 1 Wayne Gardner lähtee tuolta velosuuntaan nähden oikealta erittäin hyvin. Siellä tulee tiukka. Swans yrittää siellä, hän on toisena. Eddie Lawson kolmantena ja tasainen massa liukuu tuon vaarallisen paikan ohitse. Tässähän 100 piikkikohdassa juuri tällä kohtaa nähtiin paha onnettomuus. Mutta ihmeempiä vaurioita siinä ei saatu eikä onneksi tapahtunut. Ja näin tuo pitkä jono Ari Rämö siellä muiden mukana nousee tuonne vuorille, korkeimmille kukkuloille ja paikoille ja rintama on leveä. Wayne Gardner johtaa. Kevin Swans on siellä Suzuki-pyörällään toisena, Eddie Lawson kolmantena. Wayne Rainey on neljäntenä. Kuka näkyy siellä viidentenä? Numero 17 neljäntenä. Didier de Radique, mitä todennäköisimmin on siellä viidentenä. Ari Rämö pääsi harjoitusten viimeisenä kilpailijana mukaan. Hän oli harjoituksessa 36 ja 36 pyörää tässä 500 luokassa on mukana. Kevin Swans, Japanin kilpailukauden ensimmäisen osakilpailun voittaja. Tyylikkäästi hyvän startin saaneena tuosta eturivistä tässä hidastetussa kuvassa vielä näkyy hyvin. Jalat levällään siellä sitten tangoille ja usvaa putkeen. Wayne Gardner ottaa kuitenkin siihen eteen ykköspaikan. Lähtee tuulehalkaisijana tälle märälle, vaaralliselle radalle, jonka korkeuserot ovat mitä kovimmat. Ja tuossa notkelmassa montussa G-voimat puristelevat ajajien hermoja. Ja tietysti vähän fyysisiäkin olemuksia ja voimaa. Wayne Gardner numerolla 1. Mies tulee Australiasta ja on Australiassa suuri kansallissankari. Hän on voittanut viikko sitten juhannuksen tietämissä Assenin osakilpailun.
Ja urallaan hän on voittanut kaiken kaikkiaan vuonna 1984 7 kilpailua, 85 4 kilpailua, 86 2 kilpailua ja viime vuonna 1 kilpailun. Jonkin verran tällaisia tilastotietoja, mutta yhteismäärältään hirvittävän paljon on hänellä näitä voittoja kuitenkin joka tapauksessa olemassa, ja Wayne Gardnerilla on maailmanmestaruus viime vuodelta. Tarkalla taktisella ajollaan hän on pystynyt nousemaan kilpailu toisensa perään. Nimenomaan juuri viime vuonna. Tämä vuosi on ollut hänellä vaisumpi. Hän on M-pisteissä 3. tilalla 105 pistettä, mutta nyt sitten selvässä johdossa. Toisena on Eddie Lawson, 3. Christian Saron, Eddie Swan, Kevin Swans oli 4. Ari Rämyä näihin kuviin on vaikea saada, häntä tuskin tullaan näissä kuvissa näkemään. Hän lähti sieltä niin kaukaa muiden takaa. Wayne Gardner Australiasta numerolla 1. Ja hänhän ajaa Honda-tallissa, on Honda-tiimin ykköskuljettaja. Ja tässä Belgian Grand Prixissa, Belgian osakilpailussa ykköspaikalla. Wayne Gardner, hallitseva maailmanmestari. Ja hän rakentaa keulaa jo sitten muihin kilpailijoihin nähden. Christian Saron on noussut sieltä jo 3. Hän on ohittanut Kevin Swansin. Mutta Eddie Lawson on hänen edellään. Christian Saron on myöskin Imatralta aikoinaan tuttu kuljettaja. Hän on voittanut maailmanmestaruuden 250-kuutiossa vuonna 1984. Ja on sen jälkeen noussut vuonna 1985 tähän kuninkuusluokkaan 500-kuutioisten luokkaan ja on koko ajan taistellut siellä kuumimmassa kärjessä, mutta maailmanmestaruuteen tässä luokassa hän ei ole yltänyt. Ajetaan siis Belgiassa ja siellähän on paljon ranskalaista kielikuntaa ja metelikin on sen mukaista, kun nämä huikeat gladiaattorit taistelevat ja varsinkin Christian Saron, ranskalaiskuljettaja, kansalaisten ja belgialaisten suursuosikki. Ja nyt sitten jännittävä taistelu, nouseeko hän Eddie Lawsonin ohitse, nousee. Christian Saron ottaa Eddie Lawsonin päänahan tuossa, näin. Eddie Lawson, jo kaksinkertainen maailmanmestari aikaisemmilta vuosilta, joutuu antautumaan. Hänellä on tietysti selvä taktiikka. Hänellä on niin tiukka johto maailmanmestaruuspisteessä, että hän ei välttämättä halua riskata. Ai, pahasti Saron linkauttaa pyöräänsä, mutta pysyy pystyssä. Eddie Lawsonilla on reilun 35 pinnan keula. Ja kun hän joka toinen vuosi, eli parillisten vuosien aikoihin aina on ottanut maailmanmestaruuden, siis vuonna 1984-1986, joten jälleen sitten se aika, jolloin Eddie Lawson mitä todennäköisimmin ottaa tuon maailmanmestaruuden. Jäljellä on toki muutama kilpailu, 8 kisaa on ajettu ennen tätä. Tämä on kauden 9. kilpailu näille 500-kuutioisille. Ja Eddie Lawsonilla on siis selkeä johto. Mutta Wayne Gardner voittaessaan täällä nousisi ainakin kakkostilalle, mutta pelihän on vielä paljon kesken. Kaiken kaikkiaan ajetaan 17 kierrosta, eli yhteensä noin 120 kilometriä. Lähestulkoon 120 kilometriä. Ja tähän väliin on hyvä heittää myöskin tieto 125-kuutioisten suomalaisten ajajien sijoitukset. Jussi Hautaniemi oli siellä 15, Joni Wikström 28 ja Esa Kytölä, joka hienosti keikkui 5. ja keskeytti viimeisellä kierroksella 5. tilalla, putosi sitten peräti 29. eli hän on pois pelistä. Formula 1-setkin ovat ajaneet tänään oman kilpailunsa Le Castelletissa tuolla Etelä-Ranskassa. Alain Prost on siellä voittanut, Ayrton Senna oli 2, Michele Alboreto 3, Gerhard Berger 4, Nelson Piquet 5. Tällä tavalla muitakin tietoja. Formula 1 ovat tälle samaiselle radalle tulossa sitten noin parin kuukauden kuluttua. Eli Jyväskylän Suureen viikonlopun aikana ajetaan sitten autourheilun kuninkuusluokkaa tällä Belgian Spaan radalla. Christian Saron. Ja tällä hetkellä kilpailua on ajettu suurin piirtein puoliväliin asti. Ja kun käydään vielä näitä merkittävien nimimiesten talleja läpi, niin Giacomo Agostinilla, joka on 15-kertainen maailmanmestari, hänellähän on oma tiimi, Yamaha-tiimi. Ja Agostinin tallissa ajavat Eddie Lawson ja Didier de Radiquet. Molemmat kovia kavereita myöskin tähän kilpailuun. Ja Kenny Robertsin tallissa ajavat sitten nuoret kaverukset Kevin McKean, Magee ja Wayne Rainey.
Ja viime vuonnahan Randy Mamola ajoi vielä tässä Kenny Robertsin tallissa, mutta kun voittoja ei tullut, Kenny Roberts heitti kylmä rauhallisesti Randy Mamolan sitten pois tiimistä, vaikkakin on saman maan kansalainen. Mutta tänä vuonna Randy Mamola ajaa sitten Kaviga-tiimissä, eli italialaistallissa, ja on nyt sitten taistelemassa täällä maailmanmestaruuspisteistä. Randy Mamola ei mahdu 6 parhaamme joukkoon maailmanmestaruuspistetaulukossa, mitä tulee tähän asti ajettujen kilpailujen määrää. Seuraatte siis 500 kuutioista kilpailua. Belgian Spaasta Francorchamps sijaitsee noin 50 kilometriä Liegestä etelään, ja olosuhteet ovat suurin piirtein täydellisesti kurjat. Lämpöasteita vain alle 15, kova tuuli ja paikoin raju sade. 5 kierrosta takana. Wayne Gardner, Saron, Lawson, Swans, De Radiguet ja Reini. Siinä siis järjestys, kun 5 kierrosta on ajettu. Ei olla nyt ihan lähelläkään puolta väliä, mutta pikkuhiljaa se